Moro! Mä oon Henkka. Mä esittelen teille tänään Shenzheniä. Mä oon asunut täällä 3 kuukautta, ollut Eeville työharjoittelussa sen verran. Mulla alkaa pikkuhiljaa pesti päättyä. Mä ajattelin teille tuleville kiinnostuneille esitellä vähän tätä kaupunkia. Shenzhen on 10 miljoonaa ihmisen kaupunki Etelä-Kiinassa. Moni varmaan tietää, että Kiina sijaitsee Aasiassa, mutta harva tietää, missä Shenzhen tarkalleen sijaitsee. Shenzhen on ihan Hongkongin rajan vieressä. Tästä on lyhyt matka myöskin Macaolle ja Guangzhou. Noniin, eikö lähdetä katsomaan paikkoja. Tässä on kämppä, missä meikä asuu, tai sitten talon alakerta. Nosta ylös 17 kerrosta ja siellä on meikän kämppä. Se mikä täällä on suuri ongelma on se, että mä en puhu kiinaa, nää ei puhu suomea, eikä nää puhu oikein englantiakaan, paitsi just turistialueella, mutta aika usein mennään käsimerkeillä ja sitten elekielellä ja niillä 10 kiinalaisella sanalla, mitä mä oon tässä oppinut. Ja tietysti se mikä on ihan jännä kokemus täällä on se, että täällä tietää miltä tuntuu olla lukutaidoton. Kun ei ole mistään teksteistä mitään hajua, että miten ne sanotaan, saati mitä ne tarkoittaa, miten ne luetaan. Niin se on ravintolassa muun muassa välillä ihan elämä. Shenzhenissä yksi parhaimpia liikkumisen muotoja metron lisäksi on polkupyörät. Täällä on tuhansittain tällaisia erilaisia fillareita, jotka on ihan yhteiskäytössä puhelimen avulla. Lataat vaan sopiva appi puhelimeen, se löydät tommosen fillari, niin sulla ei tarvitse muuta tehdä kuin laittaa tätä unlock, nyt fillari on lukossa, skannaat tosta koodin, ootat hetki aikaa ja sitten lukon pitäisi aueta. Katsotaanhan miten käy täällä puistossa. Ja tuosta. Fillari on mulla käytössä ja mä voin jättää se ihan mihin haluan. Seuraava kaveri, kun ikinä fillaria tarviikaan, niin nappaa sen siitä. Tuo fillari alle ja täällä mennään puistossa kohti Futiania. Käy siellä kattelemaan vähän mestoja ja mennään eteenpäin. Täällä ei kyllä kukaan muu tällä hetkellä puistossa me fillarilla, että voi olla, että tässä mennään nyt pikku turistioikeuksin, että voi olla, että pyöräily on täällä kielletty. No, nyt otetaan nämä länsimaalaisten oikeudet käyttöön ja sit sanotaan, että ei ihan ymmärretty sääntöjä, jos joku tulee siitä sanomaan. No, tuskinpa tulee. Aika ymmärtävästi sakkia täällä Kiinan maalla. No niin, nyt saavuttiin tänne Futianiin. Ja mulla on jäänyt semmonen käsitys, että pääkaupunki on aika pitkälti länkkäreiden suosiossa. Homennäköistä seutua, paljon shoppausmahdollisuuksia, paljon ravintoloita. Ja rakentuu vielä kovaa kyytiä. Täältä löytyy kaikki perinteiset länsimaalaiset kahvilat ja vaateketjut ja ravintolaketjut. Mut sit on satoja kiinalaisten omia todella hyviä paikkoja, mitä kannattaa käydä testailemaan. Tällä kertaa ruokapöydälle valikoituu tuollaista possua ja vihreitä paprikaa ja herkkumausteita. Alkuun tää kiinalainen ruokakulttuuri ja nää tikut täytti pieniä hämmennyksiä, mutta tähän ei tottunut. Eli pienestä kupista kun syödään herkut, isompi on sitten roskalautanen ja aina riisit erikseen.
itse päällisykkeet siinä erikseen. Täytyy sanoa, että on kyllä hyvät ruuat täällä ja edulliset. Nyt ollaan yhdessä vähän pienimmässä paikassa syömässä. Kyllä tästäkin 4 eurolla selviää juoman kanssa. Itse olen 3 kuukauden aikana ehtinyt pyörähtää jo Macaolla ja Hongkongissa ja Guangzhoussa. Sitten tuossa kävin Shanghaissa nopeasti ja muutaman päivän Pekingissä. Ja Shenzhenin lisästä on kyllä tullut hyvin Kiinaa käytyä ja hieno nähdä kyllä, että miten valtava maa tää on ja miten paljon täällä on erilaista kulttuuria yhden maan sisällä. Vahva suositus tälle maalle ja kokemukselle. Jos joku suomalaista täällä Kiinassa harmittaa, se on kahvi ja kahvihinta. Onneksi meillä on toimistolla tämmönen näppärä paikka. Ni hao. Nyt me lähdetään Kiinaksi, miten tilataan. Ni hao. Ipei salted caramel latte sugar. Yeah, small. Noin meni 3 kuukauden lähes natiivilla kiinan kielellä. Kahvin tilaus. Siis. Näin saatiin kahvi sieltä kouraan ja voidaankin lähteä töihin toimistolle. Tällaiset näkymät on toimiston partsilta. Kahvi mukana. Miten voi muuta kuin suositella Kiinan kokemuksena. Avaa mieltä. Näkee paljon uutta. Oppii paljon uutta. Ja suosittelen kaikille kyllä, että mikäli mahdollisesti tulee, niin lähdette ulkomaille ja Kiinaan. Ulkomaille tai Kiinaan tai mihin hyvänsä, mutta ainakin näin Kiinan kokemuksena voinkin suositella. Eeville on firmana jees. Siitä voit lukea lisää blogeista. Tän videon tarkoitus oli lähinnä esitellä kaupunkia. Cheers!